Morjes. Tämmöisen ihmeellisen YouTube-kanavan päätin tehdä kuin grillausta ja GT:tä. En tiedä sitten, onko siinä kaksi jotain intohimoa, mutta tällaista nyt kumminkin päätin koittaa lähinnä omaksi iloksi. Saatte katsella tietysti, jos huvittaa. Mun nimi on Mika ja tosiaan tällä kanavalla grillaillaan, mutta tämmöiset niinku hifistelijät ja oikein kokki-ihmiset, niin voi kyllä heti lähteä jollekin muulle kanavalle. Tää on ihan tämmöistä harrastelutoimintaa ja hauskanpitoa, että ei täällä tehdä mitään hienoja salaatteja ja kaikkia yrttimaustevoita ja muuta. Että täällä laitetaan vähän makkaraa grilliin ja katsotaan, millainen maku on. Eli jos tarkoitus vähän sellaisia testailla ja GT:tä sitten myös, niin katsotaan erilaisia kinejä tuossa mitä on ja sitten niihin. Vähän tonikkiakin varmaan täytyisi lurauttaa joukkoon ja sen tyyppistä. Ja ei varmaan me taas nekään mikään paarimikon ohjeiden mukaan, mutta mä oon ainakin itse todennut tosi hyväksi monet tollaset. Ja tuossa hyllyssäkin nyt jotakin tuolla näkyy tuolla noin, niin kyllä sieltä hyviä juomia me varmaan löydetään näissä videoissa, mutta älkää kauhean vakavasti sitten ottako, ei ole mikään kokkauskanava, ei, se tämä ei ole.